Eilisen rankan bilettämisen jälkeen Desuväki tallustaa uudestaan kohti Sibelius-taloa. Valitettavasti kaikille konittajille tilanne ei ole yhtä helppo. Olisi pitänyt mennä Desubussilla takaisin koniin. Olisimme nyt konissa nauttimassa kuumasta pelisalista ja kirppiksen antimista. Olen pahoillani, mutta Frostin Desubussi pelottaa minua! Seuraava asema on Sibelius-talo. Ymmärrettävää. Jatketaan matkaa. Hei muuten, mun piti kysyä, että onko sun kaverilla kaikki hyvin? Juu, älä huoli. Hänellä on kaikki ihan hyvin. Hän sai eilen shokkireaktion Desun vedestä. Taisi olla liian kylmää hänelle. Pitääpä mainita tämä palautteessa. Katso, Sibelius-talo on jo näkyvissä. Onko se noin kaukana vielä? Kaverisi takia emme ehdi AMV-kilpailun ajoissa, joten tulen kaverisi kanssa perässä, jotta ehdit AMV-kisaan. Mut meidän piti... Kuulit mitä sanoin? Ei päästä Nähdään irti! konialueella! Jahas. Meidän vuoro lähteä, kaveri. Miksi hän noin teki? Hän itse halusi mennä katsomaan AMV-kisaa. Häh? Miten sinä ehdit jo konialueelle? Et voinut millään kapua tuota vuorta alas ilman apua. Otit taksin, etkö vain? Mulla on jotain sulle kerrottavaa, mutta sun on luvattava, että et kerro tästä kenellekään. Häh? Katsos, koska mä olen... Äkkiä, kiirehditään! AMV-kilpailu alkaa ihan just nyt!